Niina. Moi. Lähdään treenaamaan. Työskentelet personal trainerina ja ryhmäliikuntaohjaajana, niin minkälainen työpäivä sulla on tänään tulossa? Tänään on PT-ohjauksia ja ryhmäliikuntaa molempia aamusta iltaan asti. Mikä on parasta työssäsi? Monipuolisuus. Kuinka monta tuntia viikossa itse liikut? Noin 25 tuntia viikossa. Mikä on tämän hetken trendikkäin ryhmäliikuntatunti? 21 minute body. Entä mikä on tämän hetken paras treenibiisi? Elastisen eteen ja ylös. Harrastatko myös penkkiurheilua? Käyn katsomassa CrossFit-kisoja, en muuta. Mitä urheilulajia haluat seuraavaksi kokeilla? Uimahyppyjä. Mitä urheilulajia et missään nimessä kokeilisi? Jääkiekko. Kuka on esikuvasi? Mun treenikaveri Minna Oinonen. Mikä on mottosi? Vielä jaksaa yhden aina. Entä mistä unelmoit? Paremmasta kunnosta ja siitä, että musta tulee vielä loistavampi mun työssä. Minkä taidon haluaisit oppia? Muscle upin. Mistä tulet iloiseksi? Hyvästä treenistä ja mun ystävistä. Millainen on täydellinen vapaapäivä? Saa nukkua pitkään, treeniä ja riittävästi puuhaa. Miten hemmottelet itseäsi? Käyn vaikka hieronnassa tai jossain hoidossa, nukun pitkään, syön, treenaan. Mikä on suosikki herkkusi? Raaka kakku, mustikkaraaka kakku. Mikä on paras lukemasi kirja? Ei, mulla on joku treenikirja. Entä suosikki elokuvasi? Joku semmonen, joka tekee mun vaikutuksen. Mikä on unelmiesi lomakohde? Missä on lämmin ja missä voi tehdä paljon asioita. Mikä on suosikki tuoksusi? Hugo Bossin Red. Kenen tyyliä ihailet? Semmosta, jolla on hyvät treenivaatteet. Lenkkarit vai korkkarit? Lenkkarit. No millaisista treenivaatteista sitten itse tykkäät? Semmoset, mitkä on hyvät päällä ja pysyy menossa mukana. Entäs paljon nousee penkistä? 75 parhaimmillaan. Kerropa meille vielä lopuksi jokin hyvä treenivinkki. Treenataan kovaa ja järkevästi. Hei, mutta nyt me lähdetään treenaamaan kovaa ja järkevästi. Mennään!